Onko se joku patentti? No mä en tiedä mikä vittu tää on. Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa. Kumin polttoa. Niin mä näkyy. Mikä kone tässä on? 125? Joo. 212. Sä vaan huijat. Kameraa päällä sä huijat. Santere! Tää lois sun vähän niinku kuvaa. Siinä oli vielä pintaa. Se oli hyvä. Se on ihan hyvä vielä. Ääni. Ai saatana. Siinä on vielä pintaa monta. No ehkä tässä vehkeästä. Ei hyvä vielä. Onks teillä enempää renkaita? Jos kunnos toinen. Kato sitä. Kuulostaa käysin. Ei nyt vittu! Täällä on... Voi saa joo. Tää on tämmönen... Sähköstartti. No akkupia on hyvä. Oli siinä. Sopilainen vapaalle perusteltu tuolla. Kytkimät kolmosvaltia päästä, sit tuu voi olla ei nyt ruveta raiskaa tätä. Tää on raiskaa nyt mitä, joo. Ei ruveta raiskaa! Tuolla on se. Se on siellä päällä. Se on myyttiminen on vittu.
päivää. Tää nyt hajotetaan tämmöstä vehet. No mä näin tätä aikaisemmin, tää on hieno. Tää pystyy kippaamaan yhdellä kädellä. Pitäis me ollaan. Ai sä oot mun jalkaa. Mulla kais joku videolla. Ei onneksi. Noi! Noni, rengas vaihtoo. Sit taas otetaan kenttää. Kuvaatko sä YouTubeen? Mä tuun videoon. Uokki videoon. Uokki, uokki YouTubeen. Mä tuun videoon, no niin. Joo, joo, no niin. Pistää uokista. Tämmönen nyt on YouTubeen. Huittele reisinne. En mä tuu. Hei, mitä vittua? Se kuvaa sua jo. Kuvaa tätä. Ei, älä kuva. Ei, kato ne äijä. Ennen kuin toi MB tulee sanoa. Kuvataan vähän kumia ja sit heitetään metikköä. Tuosta on hyvä rengas. Joo, sen voidaan heivaa vittu. Aloittelijaksi meni aika hyvin vai? Niin. Joo, se on. Onko sinulla terveisiä lähettää jollekin lähtiä? Ei oo. Onko ihan varma? Äiti? Okay, isä? Äiti. Veli? Poika? Kaikille. Onko sinulla poikaa? Ei oo. Oh, we know,
No niin Arno, mitä me tehdään tänään? Mä en itseasiassa vittu tiiä. No niin, mä otan sitä valoa. Joo. No niin. Tervas tähän näin. Ei vittu, se on sun avaa ikkuna, se näyttää hienommalta sit. Ei voi avaa ikkuna. Ei perkele. Sä keksit kysymykset. Mitä on miitti mennyt? Perkele hyvin. Meinasin jo ajaa kolärin, mutta... Okei. Okay. Mitä sä syöt siellä? Irtokarkki. Ostitko S-Marketista? Ostin. 4 euroa kilo. Itse asiassa maksoi vaan 1,62. Meneekö sitä YouTubeen? En mä tiedä. Tota, mitä sä juot? Tohon kysymykseen me ei vastaa, että meneekö tämä YouTubeen. Siellä on semmoista. Tarkennetaan se. Odotas. Okei. Niin sä juot Megaforcea ja jotain pillimehua. Joo. Mulla on kysymys. Meneekö tänään vaan? Täällä on joku crossimenkiä. Niin mitä? Homo. Palaanko tänään Fantikilla kumiaa? Voi olla. Mä voisin palata tänne Derpillä kumiaa tässä seuraavaksi. Noin, se on helvetin hyvä. Käy tässä haastattelua tai muuta. No hei. Tänä jätkä. Ai vittu. Vittu sä asetan valon miehen. Se valo. Sun puuttuu vielä mikkimies. Mä oon vittu niin, homo. Niin, kysellään. Jumala rotaksi, siinä on välivapaita enemmän kuin aamu. Joo, niin onko rotaksi hyvä? Ei, älä karkaa. On hyvä. Onko rotaksi hyvä? On rotaksi hyvä. Onhan mitä käydään meissäkin. Ne on kovia pelejä. Onko rotaksi hyvä? Tehoja tulee. On se vittu teho, hyvä. Teho vanhan vai uuden malli R-ssä? Uuden malli, ei kun vanhan malli, kun semmonen taso. I got the sound, I got the speed, I got the drill. I'm a to the party, get it, fuck the beat, I'm raised to pass the guy, be in the middle. I got the boost, they know that I'm a prodigy. Pretty, yeah, take it over, that's why I'll be living, follow the script. Now get off my dick. I'm a to the money, make a flip. Tryna do it, let me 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 make a flip. Tryna do it
probably think they saw it coming. Otamme valon taas. Joo, valo. Okei. No. Odotas vähän tarkemmin. Tarkemmin. No niin. Rauhus. Millä sitä taapikkaa pelittänyt vai derbi vai mikä se on? Derbi sentä. Missä on bensahana? Kuulit sä bensahana? Kyllä kuulit. No siis jauhaa. Todesta. Venosta. Kippa. Näytä sä valoita. Hyvin polttaa. Kyllä. Pahemmin kuin Niko. Nikola? Sillä on metrakettia ja kaikki. Niin. Se on kyllä taktiikka, että sä oot kokeneempi kumipolttoa. Ja se on VM-rapasa. Paljon parempi. Siinä voi vettää. Sua etettiin. Mennäis beta. Ottakaa mulle liekkiä. Beta. Mulle ei oo liekkiä, se pitää vettää mennä. Häh? Miltäs beta? Paska. Paska? Paska. Miks on? Vittuun kun poltti kumia. Millä sulla? Mulla. Javal. Milla? Äsken. Missä nyt? Se alkoi melkein. Alkoi tekemään. Me ei tästä voi. Kamera nyt. Näytäs. Ois kyllä sattumasta 9 millistä ja... Hyvää päivää! Se olisi taas pillimehu aika, passaa yks tähän. Hei, anna sen. Ei enää pysty. Hei, anna sen. Ei, kyllä pystyy. Oho. Ai mitä? Millä Katri nimää? Ajaa. Sammusit siihen. Bussi hävisi kuulemaan. Ai vittu. Palaaks Valentil kumi? Tää palaa. Ja Jukalta. Lento popo. Tällainen Lassi. Tämä... Kenellä? Onko Hussi ollut enemmän tallilla kuin ajossa? Ehkä. Vahvistatko tämän? Joo, vahvistan. Näet lompakot motoksi kultainen kortti. Hei, vein mokoni. Oot sä tyytyväinen Husseen? Olisiko pitänyt hankkia kotori? Tai apikka? No joo, ei, hyi vittu, en pää. Hyi vittu. Apikka on tajokkaampi kuin Husse. No vittu, olkoon! No niin! Onpa ihan vitu ruma. Ei, mutta 120. Ainoa, kun 125 apikka on Matias Mäkipäällä. Mutta onks tehnyt samanlailla? No juu. Päässä sun YouTube-videoon. Jutellaan vielä Husse omistajalla. No mitä kysymyksiä? Paljon on mennyt rahaa Husseen ja sen korjauksiin? Ei mulla ainakaan rahaa. Onko Eku hyvä? Ei mulla, Eku on mulla Eku. Tässä on Into. Tällainen. Meidän apikkakuski, apikka BPR-kuski. Joo. TPR-86. Hyvä mun ykästä. Tulee varmaan ihan vittu hyvä video. Husse koski keuli ympäri. Oliko varmaan jalat sattu, kun kävi niin usein motoksella? Ja Lassi kävi. Millä mä tunnen se omistaja. Kyllä, varmaan kun sä käyt siellä niin usein. Ei, kun siis se on mun kumminenä kaveri. Kuka? Alennuksiin. Kato, mulla... Mä kuulin, että sulla on villat mennyt fanasta. Ei ne mitään oo. Pist pää, mä haluun kuulla. Ei se kauheen kuulosti ihan vitoseksi päin. Videolaatu on luokkaa. Aivan. No sit se on ihan vitosi, se ei ala enempää näytä. No nyt tuli kosta niin. Kuka polttais kun myy? Kattakai. Juu. Kotari on. Hei, poikki. Kuvata putkia, mikä putkia? Ei, on vaki. Ei. 16 millinen kaasari ja... Se on just sopiva. On se vielä semmonen ihana? Mitä? Se on niinku erillinen vitu saatana. Oho. Salama täällä näin. Oh, tässä kameraskin olis. No tarviiks sä nyt vähän lisävaloissa? Noniin. Onks Athena hyvä? Siinä on kato, tarjaa löytyy. Okei.
Onko siellä kaikki sun sponsoreita? On, kaikata. Red Bulli on vielä mun sponsori, mutta se ei mahtunut. Se ei mahtunut tarroihin. Se ei mahtunut näihin, niin se tarjoaa mun juomat. Tai... Varmaan lähtee. Jimmo oikeesti! Näytäs vielä. Katsotaan sänkkää vielä. Soittaa! Ei tuon ehdeen. Mä oon ostanut sen. No mä voin myöskin. Ihan ikki omiin rahoihin. Tää on aika laiska. Noni. Ja sit sä laiska. Tää on mäkin koko ajan. Palauttaa kun manne polkupyörän. Joo. Ei se kyllä. Tää jää tähän. Jo poltettu. Kilpi puuttuu. Kyllä. Siellä on savupilvi. Kuollaan. Joo. Kumis oli takakumpi oli ihan uuden verran. Sä et toista yhtään polttaa. Pääsee näyttää sille, että siellä on ajettu polttamisjälkeä. Tunnu kattoo. Ei ole. Ei tunnu kattoo. Tätä ei oo kyllä yhtään poltettu. Kenen vittu rengas täällä? Ei tavu. Joo. Laiska pyörä! Joo, ei niin sun rengas poltettu. Mennään sitä VR-alla. Tätä ei yhtään mitään poltettu. Vittu täällä! Vittu vehikko on puuttunut kummi ihan selvästi näkyy. Siinä. Kuvataanko taas kilvetin? Mun räjähti Megaforce reppuun. Näköjään renkaalle. Maku, mitä mieltä oot Valentista? Onks tää hyvä vehe? Kato katetta, kato. Missä se on? Ai. Tää on jälkeen, kun Arno muuta jälkeen, se sisko. Siellä on jälkeen. Arno, me pyydettiin sinne. Ja sitten.